hyvää sitä, mitä nyt on. Eli elokuun 1. päivää ja paljonhan kello on 10:11. Ja ollaan taas matkalla kaupungille. Tällä kertaa mennään asioille taas ja sitten vielä leffaan. Itiksen Finkinen katsomaan. Toissapäivänä ensi iltaan tullut Spider-Man Brand New Day. Meniköhän se nimi oikein? Aivan sama, mutta sitä mennään katsomaan ja toivottavasti tässä äänet taas kuuluu ja niin edespäin. Mutta eiköhän siinä me palaamme. Noin varsin alkaa leffoja. Sali. Ei muuta. No niin, hyvää päivää, iltaa, yötä, mitä onkaan. Leffa on nyt katsottu ja kyllä mä tykkäsin. Vaikka se oli aika pitkä, niin ei tuntunut liian pitkältä. Anyway, mitähän mä olin sanomassa.
En muista, mutta kotiin ollaan taas matkalla ja sitten koira ulos. Joko tää video päättyy tähän ja sitten tarpeeksi matskua en kattonut paljon mulla on. Tai sitten tää jatkuu suoraan viikkoa myöhemmin, kun mä oon lähtenyt reissuun. Sen te näette, jos tää video tulee joskus. Tää katsoo sitten nää kaikki klipit, kun sopiva hetki. Sitten mun ääni kuuluu tää paremmin ja käsi ei oo mikin eessä ja muuta vastaavaa. Paljon se kello on? Vai 4? Ja kiva sää. Juu. Ei kai siinä. Lopettais täältä erää taas tämän paskan jauhamisen ja palaamme.